Mulla on jo kauhean nälkä oikeesti. Mä haluan mennä syömään. Paljonko kello on nyt? Haluatko joku kertoa paljonko kello on nyt? 16.51, okei, eli lounat ei ole enää saatavilla. Olisi kyllä hienoa kiinnitä huomiota aina jotain niin kuin isoja juttuja. Mutta toisaalta mä en halua myös niinku laittaa jotain niinku löysät vaatteet vaan sen takia, koska ihmiset niinku tuijottaa. Mä kuitenkin on nuori, kaunis nainen. Eikö se ole kiva, että ne ihailee? No, en tiedä. Se kyllä tuntuu ihan ok. Onko sulla 100% luomut? On. Mä en oo koskaan tehnyt mitään kauneusleikkauksia. Mä en oo koskaan käyttänyt mitään fillereitä. Eikä siis mitään botoksia. Mä oon tosi ylpeä siitä, että mä pidän semmoista luonnon kauneutta, jos mä voin sanoa tolle. Moi! Hi from Sweden. Aika isot on. No, mitä mä voin sanoa? Mä en oo kauheasti käy edes missä yökerhois. Mä oon tommonen kotihiiri ja tykkään olla niinku kattoo Netflixiä sohvalla, niin sen takia varmaan näitä tilanteita ei oo tapahtunut kovin usein. Mutta jos mä olisin niinku ehkä enemmän ulkona, niin mä oon 100% varma, että jotain tapahtuisi, mutta mä vaan en tiedä. Jo lapsena mun vanhemmat on aina kertonut mulle, että pitäisi olla tosi varovainen. Ja mulle ehkä jäi vähän traumat mun päähän, koska mä en halua, että mitään tapahtuisi mun kanssa, niin sen takia yritän olla aina kotona iltaisin ja välttää tilanteet, jossa voi olla turvaton fiilis, mutta joo. Oh, thank you for the roses. Thank you for the roses. Thank you very much. Mitä suhteista? 50-50 suhteista? No, mulla on kuitenkin venäläiset niinku juuret ja mulla on vähän erilainen niinku kulttuuri siinä mielessä, että mä pidän niinku miehenä ja mun mielestä se on herrasmiehen käytöstä, jos mies maksaa ekoilla treffeillä tai niinku ainakin